Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Juuri nähtiin äsken Vaasan Sport Pelikanssi ja nyt on paikalla sitten molempien joukkueiden päävalmentajat. Pelikanssilta Petri Matikainen ja Sportilta Tomek Valtonen. Aloitellaan ensin valmentajien kommenteilla pelistä. Matikainen, voi aloittaa. Onnea vaan. Onnittelut kotijoukkueelle. Olipa ihmeellinen peli ja tietyllä tavalla erittäin niin kuin vaativa peli henkisesti kummallekin joukkueelle. Tappioita alla kummallakin joukkueella ja Sportti kyllä aloitti maagisesti ensimmäisen erän. Oli erittäin vahva niin kuin jalalla ja kamppailuissa ja oli todella päämäärätietoinen. Me oltiin niin kuin kyydistä. Me niin kuin luultiin, että me oltiin valmiita, mutta me ei siihen tempoon tänään niin kuin oltu. Tietenkin se edesauttoi, että me otetaan siihen 3-4 jäähyä ensimmäiseen erään, niin se niin kuin tuntui, me saatiin kyllä peliä sitten paremmaksi toisessa ja kolmannessa erässä, varsinkin toisessa erässä päästiin niin kuin pikkusen muutettiin jotain pientä ja päästiin mukaan peliin ja harmittaa tietenkin, kun me tullaan 4-4 ja 4-2 siihen, annetaan vielä sekin siihen ja tullaan takaisin sitten taas pieni niin kuin lankakerän ulosanto taas aloitustappio ja monisyinen peli. Kyllä Pelikanssi pitää paljon parantaa tulevaisuudessa. Me nyt on annettu tässä 6 ja 7 maalia kahteen peliin ja kaikki tietää, että miten tässä sarjassa sitten pitäisi tehdä 8 tai enemmän, että pystyisi voittamaan Meillä on nyt huono hetki tässä näin ja se otetaan vastaan ja sen kanssa kamppaillaan ja mennään eteenpäin. Siinä mun analyysi, kiitos. Kiitoksia, Valtonen. Komppaan täysin Petua koko pelin kulussa. Mentiin eka vaihto johtoon ja sitten saman tien kolahti omissa, että se ei ollut ihan helppo startti, mutta hyvin tultiin siitä ja toinen erä ihan perus ongelmia täynnä ja sitten kolmannesta ei varmaan tarvitse mitään sanoa. Kiitos. Mutta hienoa, että voitettiin, eikö niin? Sitten kysymyksiä. Eikä mitään. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Lehdistötilaisuus on päättynyt.